Jes, olis aika nyt ruveta tätä romua purkamaan ja... Niin, eipä kai tässä. Moottori ylös, vaihelaatikon kanssa, sitten otan perään irti ja petaarit jemmaan ja... Sittenpä tuo tolsakassua alkoi toisiin projektiloihin ja... Kaikki pitäisi saada sovitettua jonnekin ja on tässä oma hommansa aina, mutta tota... Eipä kai tästä kurittaa kummempaa. Meikä laittaa haalarit päälle ja tannapset pyörimään ja humpat tulille ja... Näin. Näillä mennään. Joo, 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 joo. Mainoksen aika taas. Ja tällä kertaa mainoksen maksa tämä pulju, mikä tässä ylhäälläkin näkyy. Autodokki. Autodokki on iso autojen ja moottoripyörien varaosakauppa internetissä. Toimii 26 maassa. On hyvin yksinkertaiset nettisivut, taikka mobiilisovellus myös, mitä käyttää. Linkkaan tähän johonkin kohta mobiilisovelluksen. Hyvin paljon erilaisia osia löytyy erilaisiin autoihin ja myös on hyvin edullisia hintoja heillä. Ja se ei välttämättä se halvin osa aina ole aina paras sieltä listasta, kun niitä katsotaan, jotenka ei kai siinä sen kummosempaa ja sieltä voi varaosia lähteä selaamaan. Alhaalla linkkejä, naputelkaa niitä, tää oli tässä. Kiitti, moro. Jatketaan videon pariin. Show your bling and let me shine you, shine you. Many months later. Se on röntälle lähtenyt tänne. Vihdoin ja viimein pääset tuskista, saatana. Oh!
pääsee pois pahasta. Eikä tarvii enää tällä planeetalla kulkea. Mutta tulee hyviä lusikoita vielä.